Moi! Ja tervetuloa Kaunostupen kanavalle. Mun nimi on Maano. Maano meikkaa kanavalta. Ja mä ajattelin tehdä teille tänään vähän keväisempää meikkiä, että pistetään pientä väriä tähän silmäluukkiin tänään, koska tuolla paistaa tosi netisti aurinko ja kevät tulee, joten mä haluan väriä mun elämään, joten mä koitan sitä saada hiuksilla ja sitten meikeillä, koska yleensä pukeudun aika lailla mustaan, niin että olisi jossain edes väriä. Mä teen mun kulmakarvat sun muut valmiiksi, niin katsotaan sitten. Mä oon nyt päättänyt, että mä teen tällä Sigman paletilla toisen silmämeikin, koska mulla on omalla kanavallani semmonen vähän neutraali. Niin mä ajattelin, että mä käytän tästä nyt vähän värikkäämpiä väriä, eli tästä löytyy oranssi ja pinkki. Ja mä pohjustan mun luomet tällä Mackin Soft Ochre Paint Potilla, joka on ollut mun käytössäni vaikka kuinka pitkään. Ja sit mä myös käytän jotain noita Nyxin meikkejä, joten katsotaan mitä tästä tulee. Mutta mä koitan tehdä tällä paletilla ja sit ehkä käyttää pari eri mattaluomiväriä, koska tässä ei oo ihan hirveen mattaa noita tummia sävyjä, jos mä haluun siitä yhtään tummemman. Mulla on myös käytössä tää Mackin Veg-niminen luomiväri, joka on mun niin sanottu häivitysväri. Mä käytän tätä Hiatus-nimistä luomiväriä, joka on sitten tämä pinkki. Ja sitten mä käytän viereistä tossa, joka on kans vähän pinkihtävä. Niin sen nimi on Healthy. Niinku terve. Hiatus ja terve. Niitä kahta. Ja sitten mitä luultavimmin mä käytän myös tätä alhaalla olevaa, jonka nimi on Kymppi, siis numero 10. Ja pohjustetaan ne luomet tosiaan ensin jollain pohjustusaineella, että ne luomivärit pysyy koko päivän ja eivät mene kasaan. Mä laitan alustavasti tätä Mackin Vedgeä tänne mun luomivakoon, että siellä olisi jonkin sortin häivytysväri valmiina, mutta tätä ei ole pakko tässä vaiheessa tehdä, jos ei siltä tunnu. Mä laitan tätä pinkkiä tähän aika lailla suurimmalle osalle tätä meidän liikkuvaa luomea. Ja pakkaan sitä tosi monta kerrosta, että me saadaan siitä semmonen intensiivinen pinkki. Ja jätän ihan pienen osion tuohon sisänurkkaan, missä on tilaa sitten sille vaaleammalle luomivärille. Sitten tietysti häivytellään. Aina pitää häivytellä. Mä laitoin pikaisesti sormella sitä vaaleampaa luomiväriä, koska mä halusin nähdä miltä se näyttää tässä niin kuin tämän pinkin vieressä ja näytti mun mielestä tosi kivalta. Sitten mä otan sitä tummempaa ruskeata sieltä paletista ja mä alan pakkaa sitä tuonne ulkonurkkaan ja luomivakoon. Elikkä mä teen tuommoisen V-mallisen luomiväriosion tuonne ulkonurkkaan. Sitten mä käytän tätä Urban Decayn Electric-palettia, koska mä tarviin lisää pinkkiä. Mä haluun tänne vähän lisää pinkkiä, mutta tästä paletista ei oikein lähde. Joten mä käytän varmaan tätä Jilted. Täällä. Se on vähän tommonen duochrome. Mutta kun mä en halua ihan tätä, koska se on sitten ei niin tumma pinkki. Joten mä käytän tätä, mikä on vähän liilaan taittava. Ja sitä pistetään nyt sitten tuonne ruskeen sekaan, mikä on tuolla ulkonurkassa. Eli painotetaan tämä sinne, että siitä tulisi vähän semmoinen, että tosi vaaleasta pinkkiin, pinkistä vähän tummempaa ja sitten on se ruskea häivytysväri siellä. Ja muistetaan taas tosiaan häivytellä, ettei tule pahoja semmosia länttejä vain ympäriinsä. Ja myös alaluomi. Ei unohdeta alaluomea. Mulla tää kamera tilttas miljoona kertaa, joten mä en pystynyt näyttämään sitä nyt kunnolla, mutta alaluomelle sitä pinkkiä luomiväriä. Ja mä pistän myös alaripsiin tämmöstä violettia Nyxin ripsiväriä. Ja sitten mustaa tietysti yläpuolelle. Ja sit onkin tekoripsien aika. Nämä on violetin väriset, joten mä olen erittäin kiinnostunut, miltä nämä näyttää. Tämä Violet Everything. Nämä on nämä Color Impact Demi Wispies Plum.
Toimisi ehkä vähän paremmin vihreä silmäsellä. Mutta joo. Poskipuna. Onko mulla poskipuna sivellintä, mistä ei tulisi väriä mukaan? Kertooko tämä jotain siitä, mikä on mun lempimalli siveltimissä? Nää näitä tämmösiä viistosiveltimiä. Mulla on vielä tämä malli täällä. Mä en tiedä, miksi mun tekee mieli nyt tehdä sydän mun poskeen, mutta mä teen semmosen sitten, kun mä saan ensin tehtyä mun poskipunat sun muut. Elikkä mä käytän poskipunana tätä NYXin Baked Blush. Tämän näköistä, mikä on siis numero 09. Journey. We're on a journey here. Ja tää on tämmönen helmiäinen chöpö poskipuna. Tätä saa laittaa aika, tiettekö, niinku reilusti. Mun lempi highlight, jos mä saisin joka päivä käyttää tätä, on tämä Pekkan highlighteri, koska tää on semmonen väritön, eli tää on niin valkoinen highlighter. Tää on ihan mega intensiivinen. Onko se sana intensiivinen? Tää on oikeesti niinku valkoista. Ja sitä laitetaan sitten tuohon just poskipäille, ja tätä voisi käyttää luomivärinäkin, jos haluaisi. Mä piirsin myös noilla Urban Decayn pinkillä luomivärillä itselleni sydämen tähän poskipäähän sen jälkeen, kun kaikki muut poskijutut oli tehty. Ja sitten huulet vielä. Tämä on NYX Lip Lingerie, mitä nimi on 02. Embellishment. Mulla ei taida olla oikein rajauskynää tähän. Se tässä on nyt se huono puoli. Mä nyt rajaan jollain mun huuleni eka. Hienosti jätin sanomatta mikä kynä, mutta tämä oli Mäkin Dervish. Mutta ei se kyllä ollut lähellekään tota lingerin väriä, mutta on se hyvä, että siellä on jotain alla. Ja tää kuivaa kans mattapintaiseksi, mikä on tosi siistiä. Joten tää olisi niinku tässä. Tän näköinen luukki, vähän pinkkiä, vähän violettia, vähän erikoista. Ajattelin sitäkin, että kun vappu on tulossa, että mä tekisin tällekin kanavalle jotain, mikä olisi vähän sinne päin. Mutta toki tähän voisi tehdä sitten vaikka tosi neon pinkit huulet, tai tähän voisi tehdä vaikka nudemmat huulet, tai tähän voisi tehdä liilat huulet. Mulla on meinaa semmonenkin huulipuna tuolta NYXiltä, mutta siis ihan minkä väriset huulet esimerkiksi tähän voisi tehdä, ja sitten ton sydämen voisi kipata ja voi tehdä normaalin väriset kulmakarvat, ja tässä on niin monta eri juttua, mitä tälle voi tehdä, ettei tarvi nyt ihan täysin vaan tämmöstä väsätä. Mutta täältä me nyt näytettäis tällä hetkellä. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, ja jos haluatte nähdä lisää, niin tulkaa käymään meikäläisenkin kanavalla. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! This is the moral dilemma.